nimi on Mesku ja mä olin ennen ateisti ja mä olin koko ajan, mua ahdisti ja sielussa tuntui, että koko ajan palasi, mutta nyt kun mä otin Jeesuksen vastaan, niin mä oon saanut sielun rauhaa. Moi, mä oon Valtosen Timppa ja mä oon entinen väkivaltarikollinen. Nyt mä oon ollut uskossa 28 vuotta, annoin elämäni Jeesukselle ja en kadu tätä ratkaisua koskaan. Suosittelen, anna elämäsi Jeesukselle, niin saat rauhan sydämeesi. Mun elämä ja mä oon Joonas ja Jeesus on antanut mulle ihan uuden suunnan mun elämässä. Se nosti mut tuolta kuilusta, mistä ei mulla ollut mitään mut pelastajaa. Mä kiersin maailman, en mä maailmankaikkeutta kiertänyt, mutta mä kiersin eri maanosissa ja maanosissa nimi on muuta. Kiersin pitkin maailmaa kuitenkin ja etin niin sanottua vastausta. Mä etin sitä erilaisista filosofioista, inkkarikulttuureista, buddhalaisuudesta, taolaisuudesta ja myös niin sanotusti laajensin tajuntaan erilaisilla päihteillä ja erilaisilla kyseenalaisilla metodeilla, mutta lopulta ne erilaiset filosofiat alkoi uskottelemaan mulle, että mä oon jotenkin hengellisesti älykäs tai tietoinen ihminen, että mun tietoisuus on laajentunut, mutta samaan aikaan mun elämä meni koko ajan alaspäin. Ja mä elin semmoisessa valheessa, plus mulla oli myös kaikennäköisiä riippuvuuksia. Yksi näistä oli peliriippuvuus, joka on 8-vuotiaana, mutta mulla on enää sekuntia aikaa todistaa. Jeesus oli se, joka nosti mut ja antoi mulle uuden elämän. Ja se on kirkkaampi kuin tää valo. Ja Jeesuksen valo ei voi sammua koskaan, vaikka tulitikun valo sammui. Moi kaikille, mun nimi on Mikko ja mä haluaisin kertoa teille mun oman todistuksen. Mä oon ollut pienestä pitää asti uskossa ja mun elämään on mahtunut kaiken näköistä ja mä oon itse asiassa ollut uskossa niin kauan, että mä itse asiassa tiedän millaista on maallinen elämä, mutta voisin kuitenkin kertoa kaikille siihen omasta näkökulmasta, että Jeesus on todellinen, että kannattaa kokeilla edes Jeesusta, antaa Jeesukselle mahdollisuus. Jeesus on hyvä. Kiitos. 2 vuotta ja mä en olisi tässä ilman Jeesusta. Jeesus vapautti mut 3 vuotta sitten alkoholismista ja sain rauhan sydämelleni ja pyydän ottakaa kaikki vastaan Herra Jeesus sydämeenne ja ette tuu katusta päätöstä ikinä. Aamen. Moi, mä oon Niko ja mä oon entinen nuorissa rikollinen ja Jeesus muutti mun elämän täysin, että mä ennen tein paljon rikoksia ja olen addiktoitunut kannabikseen, mutta Jeesus pelasti mut siitä kaikesta ja hänen suuri armo ja rakkaus muutti mun elämän. Se tapahtui 6 kuukautta sitten ja nyt mä oon täysin uusi ihminen ja se vanha ihminen on jäänyt taakse. Mä hylkäsin mun kaikki synnit ja mä voin paremmin kuin koskaan. Ja mä opin sen, että mulla ei ole mitään annettavaa Jumalalta. Mutta mitä Jeesus haluaa mun elämästä, niin on se, että hän haluaa elää mun kanssa iankaikkisesti. Koska hän rakastaa mua niin paljon. Ja hän rakastaa teitäkin. Kaikkia ja haluaa tulla teidän kaikkien elämään. Ja pelastaa myös teidän sieltä. Kiitos Jeesukselle.